Hallitusneuvottelut käynnistyvät ensi viikolla ja kokoomuksen Petteri Orpo neuvottelee yhdessä perussuomalaisten, kristillisdemokraattien ja RKP:n kanssa. Helsingin kaupungin pormestari Juhana Vartiainen on meille tänään kommentoimassa tulevia hallitusneuvotteluita. Tämä on asiakysymys. Suomeen on tulossa oikeistohallitus, niin minkälaisia ajatuksia ensimmäisenä tämä oikeistohallitus terminä herättää? Sen, että on ihan tarpeellista, että myös oikeistohallitus näyttää kykynsä hallita Suomea hyvin. Ja Suomi tarvitsee oikeistolaista talous- ja työllisyyspolitiikkaa, jotta tämä kaikkien rakastama julkinen hyvinvointijärjestelmä voidaan rahoittaa. No mitä meillä on siellä mukana? Kokoomus johtamassa neuvotteluita, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit ja RKP. Niin miltä tämä nelikko sun mielestä vaikuttaa ja minkälaiset edellytykset heillä on lähteä hallitusneuvotteluihin? No se on tietysti tässä vaiheessa arvailua, mutta kuten monet tarkkailijat, niin minäkin uskon, että monista julkisen talouden, valtion talouden ja työmarkkinoiden uudistuksista varmaan tuollaisella porukalla löytyy hyvä kompromissi. Mutta tämä työvoiman maahantulo ja ulkomainen rekrytointi on sellainen kysymys, joka on Suomen kansantalouden kannalta ja julkisen talouden vahvistamisen kannalta ihan avainkysymys. Me tarvitaan paljon lisää ihmisiä töihin, myös valtakunnan rajojen ulkopuolelta. Ja ilmeisesti tässä asiassa perussuomalaisilla on muista poikkeava kanta. Eli en arvaa, etenkin tämä kysymys tulee olemaan neuvottelussa vaikein. Niin, olet aikaisemmin kuvaillut, että perussuomalaiset on enemmän sosiaali- ja talouspolitiikassa enemmän vasemmistopuolue tai vasemmalle kaartuva puolue. Niin minkälaisia nämä ongelmakohdat voi kenties olla tulevissa neuvotteluissa? No, nyt on sanottu, että perussuomalaiset on muuttunut oikeistolaisemmaksi, mutta silloin kun olin itse eduskunnassa Sipilän hallituksen tukijoukoissa ja vielä Marinin hallituksen aikana, niin mun kokemukseni oli, että perussuomalaiset on talouspolitiikan ja työmarkkinoiden ja sosiaalipolitiikan kysymyksissä hyvin lähellä vasemmistoa. Äänestivät sosiaalivaliokunnassa yleensä samalla tavalla kuin demarit, ja he ovat olleet vanhastaan myös Hakaniemi-puolue, joka ei ole halunnut tehdä sellaisia liberaaleja uudistuksia, joilla työllisyyttä saataisiin ylöspäin. Mutta nyt on sanottu, että he ovat tässä mielessä oikeistolaistuneet. No me nähdään pian, että onko se totta. Mutta hehän on suhtautuneet vanhastaan myös epäilevästi vaikka ulkomaisen kilpailun lisäämiseen Suomen markkinoille ja ylipäänsä globalisaatioon, jotka on kuitenkin oikeistolaisen talousliberaalin politiikan perusasioita. Että nähtäväksi jää, mutta mun arvaus on, että kyllä se on tämä ulkomainen rekrytointi, joka tulee olemaan kiperin neuvottelukysymys. No kuinka tärkeää se olisi Suomelle saada ulkomaista osaamista tällä hetkellä, ihan Helsingin kaupungin jo pormestarinakin? Se on ihan ratkaisevan tärkeää sekä pääkaupungissa että koko valtakunnassa. Meillähän on työvoimapula kaikkialla. Ja jos yrityksiltä kysytään, mikä heidän kasvuaan ja tuotannon ja työllisyyden kasvua tällä hetkellä rajoittaa, niin työvoiman saatavuus on yleensä ykkösenä tai kakkosena heillä vastauksissa. Jopa nyt, vaikka kun suhdannetilanne on heikentynyt. Eli tänne tarvitaan kaikkien osaamistasojen väkeä ja paljon. No, työ- ja elinkeinoministeriö on paljon puhunut kohtaanto-ongelmasta usealla eri alalla. Niin olisiko Suomella mahdollisuuksia löytää niitä suomalaisia työntekijöitä vai tarvitaanko sitä ulkomaista maahanmuuttoa paikkaamaan tätä? Sitä tarvitaan joka tapauksessa paikkaamaan, koska meidän omat ikäluokat on pienentyneet. Mutta totta kai me löydettäisiin myös valtakunnan sisältä enemmän, mutta se edellyttää nyt uudistuksia sosiaaliturvaan niin, että työnteko on kannattavampaa kuin aikaisemmin. Ja myös työlainsäädäntöön niin, että yritysten kannattaa rekrytoida ja voidaan sopia joustavammin. No monesti kuulee sanan osaajapula. Onko kyse nimenomaan vaan
osaajista vai minkälaisesta työvoimasta Suomessa on tällä hetkellä suurin pula? Kaikenlaisesta työvoimasta on pula. Ihan tarvitaan työntekijöitä ravintoloihin, pesuloihin, kuljettajiksi, mutta myös matemaatikkoja, lääkäreitä, ihan kaikkea. No tulevaan hallitukseen, minkälaiset on ne asiat tai mihin asioihin tulevan hallituksen tulisi ensitilassa kiinnittää huomiota ja keskittyä? Juuri tähän työvoiman saatavuuteen ja työllisyyden nostoon, sosiaaliturvan, työlainsäädännön ja maahantulon reformien kautta. Ja sitä kautta me saadaan välillisesti myös julkistaloutta parempaan kuntoon. Mutta tämä viime vuosina valtiontalouteen syntynyt alijäämä on niin iso, että ilman muuta tarvitaan näitä paljon puhuttuja leikkauksia eli menosäästöjä. Ollaan puhuttu 6+3 mallista. Miten sä näet tämän 6+3 kokonaisuutena vai onko se liian raju? No se pitää tietysti sovittaa aina suhdannetilanteeseen, mutta jos on 6+3 tavoitteena, niin ei se musta ole huono tavoite. Ja pitää muistaa, että vaikka päätökset 6 miljardista onnistuttaisiin tekemään, niin eihän niiden tarvitse vielä ensi vuonna olla voimassa niiden 6 miljardin säästöjä, vaan niitä tietysti järkevästi ripotellaan tuleville vuosille niin, että talouskasvu ei notkahda liikaa. No hallitusneuvotteluihin. Meillä on totta kai kokoomus ja perussuomalaiset sai vankan tuen kansalta, mutta miten RKP ja kristillisdemokraatit tähän kuvioon mahtuu? Toivon, että he ovat siellä mukana luomassa tätä kokonaisuutta. Uskon, että mahtuvat oikein hyvin ja uskon, että molemmilla on tähän paljon annettavaa. Kristillisdemokraateilla on mun eduskuntakokemukseni perusteella ihan hyviä ajatuksia siitä, miten sosiaaliturvaa tulee kehittää ja samaten ruotsalaisella kansanpuolueella, jossa on myös ymmärretty vaikkapa tämä työlainsäädännön uudistusten ja paikallisen sopimisen tarve mun nähdäkseni oikein hyvin. Että toivon, että kompromissit löytyvät. No SDP tippunut näistä hallitusneuvotteluista pois, niin olisitko sä mieluummin halunnut nähdä sinipunapohjan näillä hallitusneuvotteluilla? No, mähän olin muistaakseni 35 vuotta demareissa ja olen vanhastaan sinipunahallitusten kannattaja tällaisena oikeistodemarina, mitä mä olen, ja arvostin kovasti Lipposen hallitusta aikoinaan. Mutta ikävä tosiasia on, että demarit on muuttunut ja demarit on siirtynyt vasemmalle sellaiseen kulmaan, jossa ei oikein suostuta näkemään talouden tosiasioita. Ja jos sanot, että demarit tippu pois tästä hallitusneuvottelusta, niin kyllä he itse tiputtivat itsensä, koska heidän vaalipuheensa olivat jo niin outoja juuri julkisen talouden ja talouden suhteen, että sen pohjalta on vaikea lähteä tekemään hyvää hallituspolitiikkaa. Hyvä hallituspolitiikkahan alkaa jo edellisen hallituskauden aikana niillä lupauksilla ja sitoumuksilla ja puheilla, joita edellisen kauden aikana joko oppositiossa tai hallituksessa tehdään. Mutta kun demarien kampanjassa ei ollut minkäänlaista realismia tämän meidän valtiontalouden suuren haasteen ja alijäämän suhteen, ja se oli täynnä tuulentupia siitä, miten asiat hoituu itsestään, tai aivan ylimitoitettuja käsityksiä siitä, miten vaikka valtiovallan tutkimus- ja kehityssatsauksilla kyettäisiin kasvattamaan talouskasvua niin paljon, että säästöjä ei tarvita. Että sosiaalidemokratia on todella muuttunut ja ehkä se on yksi syy siihenkin, että mä olen joutunut vaihtamaan puolueita. Siirrytään paikallispolitiikkaan ja tänne Helsinkiin. Totta kai Helsingissä on ollut isosti esillä jo palkkasotkut ja siitä aiheutunut murhe monelle. Missä tilanteessa tällä hetkellä palkkaselvitysten ja palkan maksun kanssa Helsingissä ollaan? Mennään hitaasti parempaan ja kohti normaalia, mutta ei olla vielä normaali tilanteessa. No milloin, onko esitetty minkäännäköistä arviota, että missä vaiheessa koko sotku oltaisiin saatu selvitettyä ja kuinka pitkään tämä vielä tilanne jatkuu? Siitä on vaikea arvioida, mutta ehkä tärkeintä on, että nyt näyttää kuitenkin, että
tänä talvena ja keväänä on oltu vähittäin paranevalla uralla. Että toivotaan, ettei tule uusia takaiskuja. Meillähän on jo useimpina viime kuukausina ollut uusien palkkavirheiden määrä alempana kuin mitä meillä vanhassa palkkajärjestelmässä oli. Mutta siellä on kuitenkin vanhojen korjaamattomien virheiden reppua vielä, jonka kanssa täytyy ponnistella. Eli ymmärsinkö oikein, että tämän uuden sarastiajärjestelmän käyttöönotto on ollut kuitenkin kannattavaa? No, sitä joudutaan vielä arvioimaan erikseen. Kyllähän tämä käyttöönotto epäonnistui, mutta silloin kun sen käyttöönottopäätöksiä tehtiin kauan ennen kuin minä olin pormestarina, niin ilmeisesti ajateltiin, että parempiakaan vaihtoehtoja ei ollut. No, minkälaiset asiat vaikuttavat tulevan hallituksen päätöksenteossa myös Helsinkiin suoraan? Tai onko semmoinen, mikä on semmoinen pahin pelko, mikä voisi siellä puolella tapahtua? Oikein hyvä kysymys, ja niitä voisi luetella useita. Se, mitä me toivomme, on, että tämä osaaja- ja henkilöpulaa helpotettaisiin eritoten kahta kautta. Niin, että yritysten tulisi helpommaksi rekrytoida ihmisiä ulkomailta, ja samaten myös meidän rekrytointi valtakunnan sisältä onnistuisi paremmin. Esimerkiksi sitä kautta, että työnteko tulisi kannattavammaksi. Me toivotaan, että meidän kansainvälistymispyrkimyksiä tuettaisiin esimerkiksi niin, että tehtäisiin helpommaksi perustaa englanninkielisiä kouluja. Se on tärkeää monelle, vaikka huippujohtajalle, jota tänne koitetaan rekrytoida. He haluavat saada lapsensa englanninkieliseen kouluun. Sitten me hyvin tärkeä asia on, että me toivottaisiin Uudellemaalle enemmän opiskelualoituspaikkoja. Viime vuosina, varsinkin kun keskustapuolueella on ollut niin vankka asema hallituspolitiikassa, niin aloituspaikkoja on suunnattu muualle kuin pääkaupunkiseudulle ja Uudellemaalle. Itse asiassa uusimaalaisella nuorella on heikoin tilanne tässä suhteessa koko valtakunnassa. Ja me tarvittaisiin tänne paljon enemmän opiskelupaikkoja, jotta tänne tulisi enemmän nuoria, jotka jäävät tänne sekä valtakunnan sisältä että ulkomailta. Ja sitten tietysti laskelmat osoittaa myös sen, että joukkoliikenneinfran investoinnit on melkein kannattavimpia liikenneinvestointeja, joita valtiovalta voi tehdä. Mä toivon, että valtio satsaisi tänne enemmän, mutta ymmärrän hyvin myös valtiontalouden säästöpaineet. 1. toukokuuta eli vappu on tulevana viikonloppuna, niin kuinka Helsingin pormestari aikoo vappua juhlistaa? No, pormestarillahan on silloin hauskoja velvollisuuksia ja pidetään vappuetkoja kaupungintalolla ja pääsee vilkuttamaan täällä Mantan ympärillä juhlijoille. Ja taitaa olla haastatteluja ja puheita luvassa, että sitä tietysti pormestari juhlii ja isännöi ihan täysillä. Sehän on kaupungin hauskin juhla oikeastaan koko vuonna kaupunkilaiselle. Juhannuksena ollaan maalla, mutta vappu on kaupunkijuhla. No, minkälaiset on ne vappuperinteet, mitä ei voi jättää väliin? No, mulla on uusi tehtävä ja tässä pitää hoitaa kaikki velvollisuudet. Mutta kyllähän nämä vappulounaat perheen ja tuttavien ja nyt vähän kanssa ja nyt vähän julkisesti isännöitynä kanssa, niin nehän on kivoja, koska vappu on kun nuorten ja ylioppilaiden ja työntekijöiden juhla, että se ei ole liian vakava mielistä. Ja musta on hauska lukea vaikka äpyä, mutta vappu on tietysti aina ollut semmoinen juhla, joka on jäänyt jo pikkupojasta mieleen, että sai ihan pikkupoikana markkinapallon tai ilmapallon ja tippaleivän, ja se on aina ollut musta kivaa. Sitten musta vappuun kuuluu vanhastaan se, että on kylmä räntäsade, ja se kuuluu tietysti myös suureen vappuperinteeseen. No, minkälaista vappua haluat toivottaa helsinkiläisille ja koko muulle Suomelle? Oikein riemukasta, ja nautitaan siitä, että ollaan taas
kaupungissa, jossa ei ole rajoituksia ja pandemioita. Ja kaupunkihan on olemassa sitä varten, että ihmiset sais olla yhdessä. Ollaan yhdessä ja ollaan ystävällisiä toisillemme. Juhana Vartiainen, Helsingin kaupungin pormestari. Kiitoksia haastattelusta ja oikein hyvää vappua. Kiitos vaan ja hyvää vappua kaikille helsinkiläisille.